HJK oli hallitsevampi osapuoli, että kyllä me niin kuin pidettiin tänään palloa ja luotiin lukuisia maalintekopaikkoja. Ei onnistuttu niistä tänään laittaa palloa pussiin, että vastustaja maalivahti pelasi hyvän pelin ja sitten oli meillä vähän epäonneen mukana ja ehkä viimeistelyssä vähän puuttui semmoinen terävyys. Kyllä mun mielestä me oltaisiin tänään ansaittu se 3 pistettä noilla maalipaikoilla. Olikin, että vastahyökkäyksillä yrittää saada ne 2-3-4 hyvää paikkaa ottelussa ja tehdä yhden maalin. Tänään ei onneksi niistä onnistunut. Tokalla puolella tietenkin me annettiin muutama tilanne niille omista hölmöilystä, mutta en mä näkisi, että ekalla puolella siinä oli kuin 1-2 semmoista pistehyökkäystä, mistä olisi voinut niin yrittää maalin tekoa. Oh!
ensimmäisen puolen Maltto makaa siellä omalla puoliskolla ja puolustaa yhtenäisesti koko joukkoilla. Tietenkin toisella puolijalla ne sai nyt vähän niin kuin enemmän sitten, ehkä me annettiin heille vähän sitten turhaakin niin kuin pallohallintaa ja oltiin itse ehkä vähän passiivisia ja he taas nosti pressiinsä ylöspäin. Mutta kyllä kumminkin mun mielestä me oltiin se hallitsevampi osapuoli tänään. Että TPS on niin vaikea vastustaa. Niin, sen kun tietää. Se on, en tiedä, että ei me kymmenesti niin ollaan tietenkin käyty läpi, että miten TPS pelaa ja muuta, että, mutta en mä usko, että siinä on hirveästi eroavaisuuksia muihin tuommoisiin 4-3-3 tyyppisiin jengeihin, että ketä kyttää niitä vastahyökkäyksiä ja makaa tuo omalla kenttäpuoliskolla ainakin täällä meidän kotiluolassa. Että, ja oikeastaan kauden ensimmäinenkin peli, kun he pelasivat kotona, niin oli vähän vastaavaa, että silloin otettiin rumasti turpaa ja tosiaan silloin kyllä hölmöiltiin ne maalit heille, mutta oikeastaan samanlainen TPS oli silloin vastassa, että pistohyökkäyksillä yritti ratkaista peliä. Nyymeri yritti sijoittaa sinne vetäjät katsottuna oikeilla ja satui aavistaa oikein. Kävi hyvä tuuri siinä ja kävi onneksi hyvä tuuri siinäkin, että siinä oli vastustajalla oikeastaan kaksi pelaajaa ja tulossa siihen reboundiin, mutta onneksi ne ei saanut siitä kunnon vetoa aikaiseksi, että ehkä oli vähän onnea mukana siinä.